Hi everyone, how are you? I am super good actually. I mean, it's been happening so many things, so I haven't uploaded a video in a month, maybe over, and I'm sorry about that, and I'm sorry that I'm speaking English, but I love English and I wanted to do this intro in English. But at first, I'm going to say that I'm going to Slovenia on the job learning. I'm going to be there over a month, so I can't do a video. But I'm going to do video in Slovenia and put it in YouTube afterwards when I come from Slovenia. But yeah, let's go to Finnish. Eli tänään mä teen videota ihmistyypeistä, jotka mua ärsyttää. Ja joo, tää video tulee olemaan tosi positiivinen, mutta mennään vaan videoon. Ekana tässä listassa on nirsot ihmiset. Mä en tiedä, miksi mua ärsyttää nirsot ihmiset, ne jotka ei tykkää niinku... Ne ei vaan tykkää niinku ruuasta. Tai ne ei tykkää niinku tosi monesta aineesta, vaan on silleen, en mä voi syödä tätä, koska mä en tykkää siitä. Tai siis kun mä tykkään niin monesta jutusta, että on vaan niin tosi ärsyttävää. Niinku vaikea esimerkiksi mennä jonkin syömään jonkunkaan, jos se tykkää jostain. Tai silleen niinku ärsyttävää katsoa, kun se ei vaan niinku voi syödä jotain. Ihan perusjuttua vaan niinku. What's wrong with you? Toisena mulla listassa hitaat ihmiset, jotka on myöhässä. Niin kuin jos on esimerkiksi sovittu joku aika, sit on myöhässä paljon. Niin kuin mä oon aina ajoissa, melkein. Mutta siis en muista, koska mä olisin viimeksi myöhästynyt. Että joo, se on tosi järjestävä odottaa ihmisiä, jos itse on niin kuin ollut ajoissa. Kolmantena on se, että kun kaikki pitää olla niin perfect. Esimerkiksi tytöillä tää on niin kuin ongelma, että meikit pitää olla hyvin, hiukset pitää olla hyvin. Sillä ei se ole aina niin tarkkaa. Tai siis kun mä teen esimerkiksi mun meikin aamulla, mä en tee sille mitään päivän aikana, mutta jotkut tykkää niinku, mä laittaa vähän puuteria. Ja... siis se on ihan fine, mutta jos sitä pitää koko ajan korjailla ja hiuksia laittaa, niin se on niinku tosi ärsyttävää. Tai niinku, että jos on vähän joku, niinku, jos ei tykkää jostain, on laittanut päälle vaikka jonkun painan, silleen, tää on kauhean painaa, mutta mä en tiedä miksi mä laitoin tän silleen. Jos sä laitat sen päällä, niin niinku... älä valita. Että joo, ei kaikki tarvitse olla aina niinku perfect ja silleen, että... Sit mulla on täällä ylimieliset ihmiset. Ihmiset, jotka kattoo sua silleen, että kuka helvetti sä oot. Ja silleen niinku luulee, että ne on niinku 50 kertaa parempi kuin sä. Ja silleen, että kaikki muut on sun alapuolella. Ja esimerkiksi uskonnoissakin, niinku, että jos on niinku silleen eriarvoiset niinku mies ja nainen, niin sekin on niinku... Koska me eletään Suomessa, tämä on tosi normaalia, että mies ja nainen on samalla tasolla, mutta sitten ulkomailla, kun esimerkiksi mies on paljon korkeammalla ja naiset vaan niille jotain sleivejä. Mikä se on suomeksi? Niin kuin sellainen, niin kuin, että on niiden orjia ns, että ne tekee kaiken, mitä se mies haluaa. Niin kuin, se on tosi ärsyttävää. Ei Suomessa sitä niin hirveästi ole, mutta ylimielisiä ihmisiä kyllä. Okei, sitten mulla on täällä myös katkerat ihmiset. Esimerkiksi tosi useat vanhukset on katkeria. Mulla on esimerkki tämän päiväseltä, kun mä olin koulussa. Ja joku vanha nainen tuli varaamaan mulle aikaa sinne. Sitten se selitti, että mitä naineita ei saa pistää ja en saa käyttää meikkiä, kun on niin tosi allerginen kaikille. Ja viimeksi pistettiin permanentti ja mulla putosi puolet hiuksista päästä. Ja sit mä oon silleen, joo. Sit se sanoi mulle, että se olisi varmaan ihan kauheeta, jos säkin olisit allerginen, kun käytät noin paljon meikkiä. Ja sitten mä olin vaan silleen, että no jos mä en voisi käyttää meikkiä, niin mun tässä vaan niinku elää sen kanssa. Mut se oli siis niinku ihan sikakatkeraoloinen ja mä oon nähnyt sen ennemminkin ja se sanoi jotain siihen, kun me värjätään hiuksia. Että kun käytetään sellaisia kauheita aineita, mutta se on varmaan vaan katkera siitä, että se ei itse voi värjätä hiuksia tai mitään. Okei. Tän valituksen äärellä tulee viimeinen, eli... ihmiset, joiden mielestä niin kuin, mikään ei ole hyvin, kaikesta pitää valittaa, niin kuin, ne ei löydä mistään mitään positiivista. Niin kuin, ihan perusasiasta voi valittaa, vaikka koulussa oli uintia. En mä mennyt uintiin, kun se on ihan perseestä. Siis niin kuin, come on. Mikä siinä on niin, kuin, niin iso ongelma, mä en oikein ymmärrä. Tai no ei nyt ehkä just siinä uimisessa, mutta niinku yleisesti joissain asioissa, joissain perusasioissa. Mun pitää pyöräillä kouluun, tuolla sataa. No okei, ei se ole kivaa, mutta et sä kuole siihen, ei se nyt ole niin kauheeta.
niinku tolleen, että joskus sä et vaan tehdä asioille mitään, niin sit asiat vaan pitää niinku hyväksyä. Me nähdään sit Slovenian reissun jälkeen. Ja joo, ei mul muuta. Laittakaa kommenttia, tykätkää, tilatkaa, unfollatkaa, älkää tykätkö. Whatever you want. Yeah. See you.